Nyt erityisesti kun kesä tulee, niin kuulee monen sanovan, että mä hikoilen aivan liikaa. Se voi pitää hyvinkin paikkansa, mutta se on suhteellisen harvinainen oire. Sitä sairastaa noin 3% väestöstä ja sitä kutsutaan hyperhidroosiksi eli liikahikoiluksi. Se voi olla merkki heikentyneestä terveydentilasta, esimerkiksi kilpirauhasen liikatoiminnasta, diabeteksestä tai infektiosta eli tulehduksesta. Se voi myös johtua alkoholin liiallisesta käytöstä, vierotusoireista, tietyistä lääkeaineista, erityisesti tietyistä masennuslääkkeistä. Myös hormonimuutokset ja ahdistuneisuus on liitetty liikahikoiluun. Mutta voi olla myös täysin päinvastaisia tautitiloja, eli liian vähäinen hikoontuminen, hypohidroosi tai kokonaan hikoilun puuttuminen, anhidroosi. Nämä, erityisesti jälkimmäinen, ovat äärimmäisen harvinaisia periytyviä sairauksia. Muista, että hikoilu on hyvästä. Se on meidän elimistön tärkeä lämmönsäätelyjärjestelmä. Välillä se voi toki olla kiusallista.